Taas on banana kakao smoothie valmis. Moi! Tervetuloa videoni. Olen Shiina. Ammattilaisesti en ole kokki, mutta tykkään laittaa ruokaa. Toivottavasti pidätte videoni. Tänään tehdään banana smoothie. Otetaan 2 banania, poistetaan kuori. Leikataan pieneksi palaksi. Laitetaan blenderin banani. Laitetaan sekaan 2 ruokalusikallinen kakaojauhetta. Laitetaan bananin sekaan 2 mukillista maitoa. Kaksi desilitraa jogurttia. Lisätään 2 rusikallisia hunajaa meidän maun mukaan. Nyt sekoitetaan kaikki tasaiseksi. Laitetaan lasiin vähän jääpaloja. Tarjotaan smoothie laseihin. Taas on banana kakao smoothie valmis.